Totta kai se Elbrus-juttu oli vuoren valloitus. Totta kai se eka on se Elbrusin valloitus. Elbrus. Tosi korkeita ja hienoja vuoristoja. Tullaan sillä kopterilla. Miten voi olla näin hienoja maisemia? Sanotaan, että niin kuin mun kuvaajauran top 2 mestoihin menee kyllä Elbrus. Joo. Mä en ikinä arvannut, että helikopterilla voi nousta 6 kilometriin. Siinä helikopterissa on se yksi pisteturvavyö siellä takapenkillä, jossa on se yksi salpa, mikä aukaisee sen, laitan sen päälle siinä ja nojaudun vähän sinne ulos ovesta ja lisähappea virtaa nenään. Se oli vaan ihan mieletön se koko homma. Ja se oli just semmoinen niinku olosuhteet ei näy siinä kuvassa, että mitä ne on. Ne happimaskit ei ollut turhia, tosissaankin tarvi. Me jäätiin sinne ihan kahdestaan. Ja mä en tiedä paljon siellä tuulia, paljonko oli pakkasta, mutta ihan älyttömät olosuhteet kuvata ja varsinkin äänittää. Käsittämättömän kirkasta, puhasta lunta, mieletön tuuli, pakkanen yhtäkkiä puree kivasti, mutta ei liikaa, mutta silleen niin tuntuu, että on siellä pakkasen keskellä. Ja sitten semmoinen niin tarpominen semmoista tuulta vasten ja se jotenkin, en mä tiedä mikä happihumala vai mikä se iski, mutta ihan älyttömän hyvä fiilis. Kyllä se niin vähän silleen kyynelmä vierettää, kun tuli kopterilla alaspäin ja siellä yläfemmat heitettiin ja niin silleen, että fiilis oli vaan niin älytön. Todella tulee semmoinen olo, että nyt ollaan niin ainakin yhden maanosan huipulla.